ensi on nykänen vuosina 1996-1998 Panaa 17. heinäkuuta 1963 Jyväskylä 3. helmikuuta 2019 Lappeenranta oli suomalainen mäkihyppääjä. Nykänen voitti urallaan 5 olympiamitalia, joista 4 kultaa, 3 henkilökohtaista ja 1 joukkue, 14 maailmanmestaruusmitalia, 6 kultaa ja 22 Suomen mestaruusmitalia, 13 kultaa. Mäkihypyn maailmankapin hän voitti 4:sti ja osakilpailuvoittoja hänellä on 46, mikä oli ennätys helmikuuhun 2013 saakka. Lisäksi Nykänen saavutti veteraanien MM-kilpailuissa 3 mitalia, joista 2 kultaa. Nykänen pysyi julkisuudessa myös urheiluuransa jälkeen ja teki uraa laulajana. Jyväskylässä on Matti Nykäsen mukaan nimetty hyppyrimäki. Matti Nykäsen mäki. Urheiluura Nykänen nousi mäkihypyn huipputasolle vuonna 1981, jolloin hän voitti nuorten maailmanmestaruuden sekä ensimmäisen aikuisten Suomen mestaruutensa. Vuonna 1983 hän voitti Keski-Euroopan mäkiviikon ja Lentomäen MM-kisoissa hän saavutti pronssia. Nykänen voitti myös kauden maailmankapin. Vuonna 1984 hän voitti Sarajevon olympialaisissa suurmäen olympiakultaa ja normaalimäen olympiahopeaa. Samana vuonna järjestetyissä joukkuemäen MM-kisoissa Suomen joukkue, jossa Nykänen hyppäsi, voitti MM-kultaa. Nykänen paranteli vuosina 1984 ja 1985 mäkihypyn maailmanennätystä 4 kertaa. Ensimmäinen ennätys oli 182 metriä ja viimeinen 191 metriä. Seefeldin MM-kisoissa 1985 hän voitti suurmäessä MM-pronssia ja oli mukana voittamassa joukkuemäen MM-kultaa. Hän voitti saman kauden aikana myös Lentomäen maailmanmestaruuden ja maailmankapin. Vuoden lopussa hänet valittiin Suomen vuoden urheilijaksi. Nykänen voitti vuonna 1986 Lentomäen MM-pronssia ja maailmankapin kokonaiskilpailun. Seuraavalla kaudella hän voitti Oberstdorfin MM-kisoissa normaalimäen MM-hopeaa ja joukkuekilpailussa MM-kultaa. Nykänen voitti keväällä 1988 jälleen Keski-Euroopan mäkiviikon. Kälgärin olympialaisissa hän voitti 3 olympiakultaa, normaali- ja suurmäen henkilökohtaiset kilpailut sekä joukkuetiin. Pailun hän voitti samana vuonna myös Lentomäen MM-pronssia, maailmankapin ja Suomen vuoden urheilija-äänestyksen. Seuraavana vuonna Nykänen voitti Lahden MM-kisoissa suurmäen MM-pronssia ja joukkuemäen MM-kultaa. Nykänen oli 177 senttimetriä pitkä ja painoi aktiiviuransa aikana 60 kilogrammaa. Hän edusti Jyväskylän hiihtoseuraa. Hänen valmentajinaan toimivat Matti Pulli ja Risto Pirttimäki. Saavutukset Nykäsen merkittävimmät saavutukset ovat 4 olympiakultaa ja 1 olympiahopea mäkihypyssä. Talviolympialaiset 1984 Sarajevo, kulta suurmäessä, P90 ja hopea, P70. Talviolympialaiset 1988 Kälgäri. 3 kultaa, eli 2 henkilökohtaista ja joukkuemäki. Kälgärissä Nykänen voitti ensimmäisenä samoissa olympiakisoissa sekä suur- että normaalimäen kilpailut sekä voitti kultaa olympiakisojen historian ensimmäisessä mäkihypyn joukkuekilpailussa. Nykänen oli 3 kultamitalillaan Kälgärin talvikisojen menestyksekkäin urheilija. Hiihdon maailmanmestaruuskilpailuissa Nykänen voitti 5 kultaa, 1 hopean ja 3 pronssia. Lentomäen maailmanmestaruuskilpailuissa hän voitti
ennätys rikkoontui vuonna 1987 samassa mäessä, kun puolalainen Piotr Fias hyppäsi 194 metriä. Nykänen voitti nuorten maailmanmestaruuden Schoneissa Saksassa 1981. Ensimmäisen aikuisten maailmanmestaruutensa Nykänen voitti 1982 Suurmäen kilpailusta. Hän voitti joukkuemäen kultaa 1984, 1985, 1987 ja 1989. Mäkihypyn maailmankapin Nykänen voitti 4 kertaa. Osakilpailuvoittoja hänellä on peräti 46. Keski-Euroopan mäkiviikon hän voitti kahdesti 1982-1983 ja 1987-1988. Suomen mestaruuksia hänellä on 8. Hänet valittiin vuoden urheilijaksi 1985 ja 1988. Nykänen on toistaiseksi ainut, joka on voittanut 5 suurinta mäkihypyn saavutusta vähintään kerran henkilökohtaisella tasolla. Olympiakulta, maailmanmestaruus, lentomäen maailmanmestaruus, maailmankapin ja mäkiviikko. Hän kokonaisvoitto. Nykänen valittiin 1989 suomalaisten urheilutoimittajien äänestyksessä 1980-luvun parhaaksi suomalaisurheilijaksi. Hän sai 65% äänistä ja voitti äänestyksen ylivoimaisesti. Vuosikymmenen parhaan urheilijan äänestyksessä Nykänen sijoittui jaetulle 12. sijalle 1900-luvun parhaan suomalaisurheilijan äänestyksessä Nykänen sijoittui toiseksi Paavo Nurmen jälkeen ennen Lasse Vireeniä. Hänet valittiin myös 1980-luvun jyväskyläläiseksi. Huippukauden jälkeen Nykäsen huippu-ura alkoi enteillä loppuaan, kun Nykänen sijoittui viimeisen kerran 30 parhaan joukkoon oltuaan 16 maailmankapin kilpailussa Tandebeissä 9. joulukuuta 1990. Syynä olivat pitkään rankasta harjoittelusta ja hyppäämisestä aiheutuneet nikamien kulumiset ja selkäkivut, joita yritettiin lievittää särkylääkkeillä ja leikkauksilla. Nykänen hyppäsi viimeiset hyppynsä Kajaanissa kesällä 1992 ja saman vuoden joulukuussa hän matkusti Sapporoon. Tarkoituksena oli harjoitella Japanissa, mutta 3 viikon aikana hyppyjä kertyi vain 6. Nykästä ei valittu Suomen joukkueeseen Japanin osakilpailuihin. Paluumäkeen veteraanikisoissa vuonna 2007 Nykänen palasi mäkihyppyharjoittelun pariin tarkoituksenaan osallistua Taivalkoskella 2008 järjestettäviin veteraanien MM-kisoihin. 27. helmikuuta 2008 mäkilegenda palasi hyppytorniin veteraanien SM-kisoissa Taivalkoskella sijoittuen K50 mäen kisassa 5. 28. helmikuuta 2008 hän voitti veteraanien MM-kisoissa kultaa Pikkumäessä sarjassa 40-44-vuotiaat. Nykänen teki molemmilla kierroksilla pisimmät hypyt. Kisassa mukana eivät olleet K50 mäessä Nykäsen edelle sijoittuneet kilpailijat, koska he osallistuivat suureen mäkeen, johon Nykänen ei osallistunut. Säännöt sallivat vain 2 kilpailuun osallistumisen. Kisassa oli 10 hyppääjää 7 eri maasta. Maaliskuussa 2011 3 vuotta Taivalkosken kisojen jälkeen Tšekin Harrachovissa Nykänen voitti veteraanien MM-kultaa yli 45-vuotiaiden sarjassa. Hypyt kantoivat HS40. Mäessä 34 ja 36,5 metriä.
ensimmäisen esikoisalbumin Yllätysten yö valmistui vuonna 1992 ja myi ilmestyessään kultaa. Nykäsen toinen levy Samurai ei yltänyt ensimmäisen kaltaiseen myyntiin. Vuonna 2002 Nykänen julkaisi paluusinglen Elämä on Life. Vuonna 2006 seurasi kolmas täyspitkä albumi Ehkä otin, ehkä en. Tämän jälkeen Nykänen teki singlejä sanoittaja säveltäjä Jussi Niemen kanssa. Suomalaisista urheilijoista Matti Nykäsen lisäksi ainoastaan Tapio Rautavaara on voittanut kultamitalin olympiakisoissa sekä ansainnut artistina kultalevyn levymyynnistään. Muuta julkisuutta eduskuntavaaleissa 1995 hän oli SMP:n ehdokkaana Turun läänin eteläisessä vaalipiirissä ja sai 525 ääntä. Nykänen valittiin vuonna 1996 Uuraisten kunnanvaltuustoon perussuomalaisten listalta. Hän istui valtuustossa muodollisesti vuoteen 1998 saakka, mutta osallistui ainoastaan kahteen valtuuston istuntoon. Rahapulassaan Nykänen kokeili vuonna 1998 uraa striptiistanssijana Järvenpään kasinolla. Nykänen oli vuokrannut toiminimellään takahuoneen, jossa hän järjesti esityksiä halukkaille maksua vastaan. Seksikohtauksia kuvattiin internet. Ja Nykänen kertoi suunnittelevansa pornonäyttelijän uraa Hollywoodissa. Myöhemmin hän kertoi häpeävänsä striptiisuraansa. Nykäsen elämää raportoivina ja julkisuutta rakentavina niin sanottu luottotoimittajina toimivat aluksi Isto Lysmä ja sittemmin Kai Merilä. Nykänen nimitettiin Suomen turhimmaksi julkikseksi vuosina 1996-2003. Ja 2005 vuonna 2012 alkoi Nykäsen Matti Tosi-televisiosarja, joka seurasi Nykäsen jokapäiväistä elämää. Matti Nykäsestä tehty elokuva Matti sai ensi-iltansa perjantaina 13. tammikuuta 2006. Aleksi Mäkelän ohjaaman elokuvan nimiroolia esittää Jasper Pääkkönen. Elokuva oli vuoden katsotuin elokuva Suomessa. Syyskuussa 2016 Nykäsestä julkaistiin dokumentti Nykänen omin sanoin. Dokumentin ohjasi Kim Finn. Viimeisinä elinvuosinaan Nykänen esiintyi pikavippimainoksissa. Jotkut Nykäsen sanomiksi usein mainitut lausahdukset. Tee kuten elämä on life, ehkä otin, ehkä en, 50-60, elämä on ihmisen parasta aikaa, ja jokainen chanssi on mahdollisuus, ovat jääneet elämään lentävinä lauseina. Yksityiselämä perhe Matti Nykänen oli kotoisin Jyväskylän Kangaslammelta. Hän oli vanhempiensa Ensio ja Vieno Nykäsen ainoa poika. Hänellä oli myös kolme sisarta, isosiskot Päivi ja Tuija sekä pikku. Sisko Anne. Nykänen oli naimisissa kuudesti viiden eri naisen kanssa. Tiina Hassinen 1986-1988. Poika Sami, syntynyt 1987. Pia Hynninen, Nyk Mäntykangas 1989-1991. Tytär Eveli. Syntynyt 1990, Sari Paanala 1996-1998, Mervi Tapola 2001-2003 ja 2004-2010, Pia Talonpoika 2014-2019 Nykäsen kuolemaan saakka, asuivat yhdessä Lappeenrannan Joutsenossa Pulpin kylässä. Nykäsen ensimmäinen lapsi, Anniina, syntyi parisuhteessa Tarja Jokisen kanssa.
kanssa, he eivät koskaan virallistaneet suhdetansa ja Nykänen yritti pitkään kiistää isyytensä. Nykänen seurusteli Susanna Ruotsalaisen kanssa vuodesta 2010 ja he olivat kihloissa 2011-2013. Nykänen kertoi haastattelussa tammikuussa 2019, että hänen lapsenlastensa vanhemmat ovat kieltäneet lapsiltaan tapaamiset hänen kanssaan. Rikostuomiot Matti Nykänen otettiin kiinni 24. elokuuta 2004 ja pidätettiin tapon yrityksestä sekä lopulta vangittiin epäiltynä 59-vuotiaan perhetuttavan puukottamisesta. Hänet tuomittiin Tampereen käräjäoikeudessa 27. lokakuuta 2004 2 vuoden ja 2 kuukauden vankeusrangaistukseen törkeästä pahoinpitelystä. Hän vapautui 21. syyskuuta 2005 ehdonalaiseen vapauteen. 2 vuoden ja 2 kuukauden rangaistuksestaan Nykänen istui ensikertalaisena ainoastaan puolet. Jo saman viikon sunnuntaina 25. syyskuuta Nykänen pidätettiin epäiltynä vaimonsa Mervi Tapolan pahoinpitelystä ja päätyi poliisin huostaan. 29. syyskuuta 2005 Nykäsestä tehtiin rikosilmoitus, koska hänen epäiltiin puukottaneen pizzaveitsellä entistä ystäväänsä. Nykänen tuomittiin vaimonsa pahoinpitelystä Tampereen käräjäoikeudessa 16. maaliskuuta 2006 4 kuukaudeksi ehdotta maan vankeuteen, koska hän oli teon tapahtumahetkellä ehdonalaisessa vapaudessa. Joulukuussa 2006 Turun hovioikeus lievensi tuomiota. Nykänen sai 60 päivää vankeutta, josta vähennettiin 3 vapauden menetyspäivää. Vankilan sijasta Nykänen sovitti tuomion 57 tunnin yhdyskuntapalveluna. Hovioikeus ei määrännyt Nykäsen ehdonalaista vapautta menetetyksi. Joulupäivänä 2009 Nykänen huitoi vaimoaan keittiöveitsellä ja yritti kuristaa tämän kylpytakin vyöllä. Tapauksen johdosta Nykänen pidätettiin ja sai syytteen törkeästä pahoinpitelystä. 24. elokuuta 2010 Nykänen tuomittiin vuodeksi ja 4 kuukaudeksi ehdottomaan vankeuteen. Lisäksi hänet tuomittiin maksamaan 5000 euroa korvauksena kivusta ja särystä sekä henkisestä kärsimyksestä ja 3000 euroa oikeudenkäyntikuluja. Niin Nykänen kuin syyttäjäkin valittivat tuomiosta Turun hovioikeuteen, joka piti vankeustuomion ennallaan. Matti Nykänen aloitti tuomionsa suorittamisen 10. lokakuuta 2011 ja hän pääsi valvottuun koevapauteen 29. helmikuuta 2012. Terveys Nykäsellä oli todettu 2000-vuosikymmenen alkupuolella ylivilkkautta ja keskittymiskyvyn puutetta aiheuttava neurologinen sairaus ADHD, josta ilmeisesti johtui osa hänen vaikeuksistaan. Nykäsellä diagnosoitiin diabetes syksyllä 2018, mutta hän jatkoi siitä huolimatta alkoholin käyttöä. Nykäsen ystävän toimittaja Kai Merilän mukaan Nykänen kärsi usein verensokerin aiheuttamista sairauskohtauksista ja saattoi alkoholia ottaessaan olla pitkiäkin aikoja syömättä. Kuolema Matti Nykänen kuoli yöllä 3. helmikuuta 2019 kotonaan Joutsenossa. Hänen ystävänsä toimittaja Kai Merilän mukaan kuolinsyy oli sairauskohtaus. Nykänen oli aiemmin illalla tuntenut huimausta ja pahoinvointia. Vaimo Pia Nykänen löysi hänet kuolleena pesuhuoneesta ennen 12:30 ja häntä oli yritetty elvyttää tuloksetta. Muistaminen Nykäsen kuolema helmikuussa 2019 nousi merkittäväksi uutiseksi suomalaismedioissa ja maailmalla. Kulttuuri- ja urheiluministeri Sampo Terho sanoi Matti Nykäsen kuolleen eman jälkeen, että Nykänen voisi ansaita valtiolliset hautajaiset ja kertoi pyytäneensä virkakuntaansa
selvittämään niiden järjestämistä. Nykäsen läheiset kuitenkin ilmoittivat haluavansa viettää hautajaisia perhepiirissä ilman valtiollisia seremonioita, ja Nykäsen urheilusaavutuksia tultaisiin Terhon mukaan kunnioittamaan muilla tavoin. Nykänen haudataan synnyinkaupunkiinsa Jyväskylään sukuhautaan isänsä viereen, ja perhepiirin pienimuotoiset hautajaiset lupasi kustantaa hyväntekeväisyysjärjestö Pietarin kadun Oilers. Urheiluministeri Sampo Terho ilmoitti kuitenkin 18. helmikuuta, että valtio kustantaa Nykäsen hautajaiset. Tilasto- ja maailmankapin palkintosijoitukset. Nykänen osallistui kaikkiaan 130 kertaa maailmankapin osakilpailuihin, joissa hän oli palkintopallilla kaikkiaan 76 kertaa. Voittoja tuli kaikkiaan 46. Maailmankapin kokonaisvoiton hän vei 4 kertaa vuosina 1988, 1986, 1985, 1983. Yhteenvetosijoitukset maailmankapin kokonaiskilpailussa saavutuksia ja palkintoja vuonna 1987 Nykänen palkittiin Holmenkollen mitalilla. Vuonna 1988 julkaistiin Nykäsen muotokuvalla varustettu postimerkki. Vuonna 1988 nimettiin Laajavuoren hyppyrimäki Matti Nykäsen mäeksi. Vuonna 2004 Nykänen valittiin Yleisradion järjestämässä Suuret suomalaiset -äänestyksessä 11 suurimmaksi suomalaiseksi. 2010-luvun alussa saksalaisen Süddeutschen Zeitung-lehden laajassa gallupissa silloiset mäkihyppääjät, valmentajat ja toimittajat äänestivät Matti Nykäsen maailman kaikkien aikojen parhaaksi mäkimieheksi. Vuonna 2011 Ilta-Sanomien kansainvälinen asiantuntijaraati valitsi Nykäsen kaikkien aikojen mäkihyppääjäksi. Vuoden 2013 Suomen urheilugaalatapahtumassa Nykäselle myönnettiin palkinto elämänurasta mäkihypyn parissa. Diskografia, albumit, Yllätysten yö, Audiovox 1992, Samurai, Audiovox 1993, Ehkä otin, ehkä en edellä, ensimmäinen maaliskuuta 2006, Singlet, Elämä on life, 2002, Tää on mun elämää, 2004, Jump and Fly, julkaisematon, Mäkikotka ja Häkkilintu, 2005, Voitosta voittoon, 2007, Anna mulle seksii, 2008, Lennän Nykäsen Matti, 2008, Pommin varma rakkaus, 2009, Jälleen joulu on, 2009, Tuusula mielessäin, Teflon Brothersin kanssa, 2013, Jokainen säänsi on mahdollisuus, 2013, Suomi, vierailevana artistina Yhden totuuden kappaleessa, 2018, Kirjat Nykänen, Matti. Nykäsen elämäntarinaan. Elokuva on osittain fiktiivinen kuvaus entisen mäkihyppääjän ammattilaisuran loppuvaiheista ja sen jälkeisestä elämästä julkisuudessa. Jasper Pääkkönen esiintyy elokuvan pääosassa Matti Nykäsenä.